Riskien arviointi on toinen tärkeä teema. Objektiivinen arviointi. Ei sinisilmäisyyttä, turhaa sellaista. Ei turhaa mustamaalaamista, mutta reilu, rehellinen arviointi. Arvioidaan niitä vakavuusasteita ja todennäköisyyksiä ja sen jälkeen lasketaan niille semmoinen keskiarvo. Tähänkin löytyy hirveän monta tapaa toteuttaa. Voidaan tehdä suppeita, voidaan tehdä laajoja, voidaan tehdä hyvin yksityiskohtaisia. Mutta se, että se on jossain muodossa, perusmuodossa on tehty, niin se on oleellista. Sitten muistetaan se, että riskiarviointi tehdään aina alusta uudelleen. Sitten ei ikinä käytetä vanhoja lomakkeita, jotka on tehty vuosikymmen sitten, koska riskit muuttuu vuosikymmenessä niin paljon. Tehdään aina se alusta. Otetaan siihen, jos firmassa on useampia osastoja, useampaa, on johtoa, on tuotantoa, otetaan joka osastolta, joka portaasta porukkaa mukaan siihen, koska jokainen näkee asiat eri tavalla. Tarvittaessa, jos halutaan, niin määritetään niitä suojattavia. Tai siis otetaan siihen ulkopuolista ohjausta, ulkopuolista apua, joka auttaa siinä, tukee siinä hommassa, että siitä tulee looginen järki, jos siihen ei itse pääse. Se, että on määrittänyt ensinnäkin ne suojattavat arvot, miettinyt niitä asioita, se ei saa tässä hommassa paljon.